No heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika. Ja lähdetään liikkeelle ensin tästä pakasta. Ja sitten sen jälkeen meillä on tämä alkemiatarot käytössä. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään. Time to go! Kyllä! Kyllä! Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on meidän tämänpäiväinen viesti? Iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Mikä on meidän tämänpäiväinen viesti? Sieltä. Tarkkailija. Siellä tutkitaan. Siellä tutkitaan. Otetaan selvää jostain asiasta. Siellä on tultu ikään kuin reunalle. On aika katsoa jotakin niin kuin tosi tarkasti. Ja nyt se on siinä se time to go. On aika mennä. Johonkin juttuun täytyy nyt niin kuin kiinnittää erityistä huomiota. Lisätietoa, mistä tässä on kyse? Mistä tässä on kyse? Mistä tässä on kyse? Kiitos. Lisätietoa. Kiitos. Sauvojen seiska. Lanttien ässä. Lanttien kuningatar. Narri. Maailma. Vähänkö on siellä sitten uusia alkuja? Siellä todella on time to go. Sauvojen ritari. Jotenkin niin kuin fyysisten tekojen aika ja valinnan aika, rakastavaiset. Miekkojen kuningas. Mielenkiintoista. Miekkojen seiska. Sauvojen kasi. Ja lanttien kymppi. Lähdetään katsomaan tätä läpi. No niin. Ensimmäiseksi. Tässä on niinku tosi semmonen 3D-asioita parantava energia. Täällä ollaan hyvin maadoittuneita. Lanttien kuningatar, lanttien ässä. Sitten siellä on maailma. Se tuo mulle myös mukaan nyt kehollisuuden. Jotenkin se niin kuin tuntuu tässä. 3D-asioita parantava energia. Eli niin kuin jotenkin, että tässä on niin kuin kyse meidän kehoista, ei esimerkiksi mielestä tai tunteista, vaan kehosta,
että jonkinlainen parantuminen on nyt tarpeellista jollekin, jotta hän voi niin sanotusti siirtyä taas seuraavaan oppiläksyyn. On aika mennä. Tai seuraavaan. Sitten jollekin sä saatat olla parantamassa omaa äitihaavaa tai sun omaa isähaavaa. Koska täällä on perhe oppiläksynä. Se saattaa olla niin kuin jollekin teistä tällä hetkellä ajankohtainen. Mutta joka tapauksessa, mikä se niin kuin onkaan, mikä yrittää tällä hetkellä saada sun huomion ihan fyysisesti, niin siihen juttuun sun täytyy nyt kiinnittää erityistä huomiota. Tämä voi olla myös niin kuin sitä jollekin, että sä koet ja tunnet jollain lailla sun fyysisessä kehossa voimakkaammin ja herkemmin tällä hetkellä sun oman parantavan energian. Esimerkiksi kun sä teet vaikka energiahoitoa jollekin. Tämä tuli tästä mieleen. Koska Lanttien kuningatar on semmoinen hyvin, hyvin huolta pitävä, rakastava, hoitava, hoivaava. Se on kaikista hoivaavin kaikista pakan kuningattarista. Ja täällä sitä energiaa lähetetään. Et jotenkin niin kuin semmoinen suositus muuten sanon tähän väliin. Jos olet koskaan kiinnostunut energiahoitajan työstä, niin suosittelen erittäin lämpimästi tutustumaan sellaiseen hoitomuotoon kuin pranic healing. Pranic healing. Se on muistaakseni semmoinen nettisivu kuin pranichealing.fi. Semmoinen niin kuin välimainos tuli tähän. Tuli energiahoidon tekemisestä mieleen. Mutta siis joka tapauksessa se, mitä mä olin sanomassa, oli se, että jollakin tässä näkyy se, että sä saatat jollain lailla olla nyt enemmän tietoinen. Niin, että et sä oot niin kun jotenkin tullut nyt tietoisemmaksi siitä energiasta, joka sinun kauttasi virtaa, kun sä teet energiahoitoa esimerkiksi jollekin. Se tässä tuntuu. Ja sitten täällä näkyy päätös. Henkinen päätös, jonka joku tekee ja jota hän on miettinyt pitkään. Sä oot ikään kuin niin kuin, sä oot kahden elämän välissä. Sä oot siirtymävaiheessa. Sä oot tullut reunalle. Sä oot sieltä ihan just hyppäämässä. Mut sit kumminkin toi uusi jo häämöttää tuolla. Siirtymävaihe. Ja. Se mitä kohti tässä mennään, niin kohti tasapainoa, kohti harmoniaa, kohti onnea. Oppiläksynä on yltäkylläisyys, kauneus. Ja todellakin joku sykli on tullut päätökseen ja uusi alku. Nekin on tässä samanaikaisesti. Päätös ja uusi alku. Eli siellä ollaan niin kuin siirtymävaiheessa. Sä oot menossa kohti tasapainoa, harmoniaa. Ja jollekin tämä tulkinta koskee sinua ja toista ihmistä. Koska täällä on jotakin niin kuin erillisyyttä, täällä on jotakin
täällä on tämmöiset muurit rakennettu, täällä on jotain sen tyyppistä. Ja tämä tulkinta koskee niin kuin sitä, että miksi te kaksi olette olleet niin kuin pitkään erossa toisistanne. Tai jollain lailla kokeneet erillisyyttä toisistanne. Tai miksi on tuntunut siltä, että teidän yhteiselo ei vaan niin kuin onnistu. Ja mulla on sellainen olo, että siihen on olemassa fyysinen syy. Kun se fyysisyyden olo oli tuossa alussa, en osaa sitä oikein selittää. Mutta siihen on niin kuin jokin fyysinen syy. Jollekin, mutta ei kaikille, tämä on sitä, että jonkun teistä se toinen ihminen, se tärkeä ihminen on suhteessa jonkun toisen ihmisen kanssa. Se on niin kuin suhde, joka tuntuu hänen mielestään ihan, niin kuin, siellä ollaan ihan reunalla, se tuntuu niin kuin kiirastulelta. En mä keksi parempaakaan sanaa. Hän on niin kuin jotenkin jumissa siinä toisessa ihmissuhteessa. Johonkuun toiseen kuin sinua. Ja sitten hän on niin kuin se, joka on välimaastossa siellä kahden maailman välissä. Eli hän on joko siinä tai sitten hän ei ole siinä. Eli hän on niin kuin välitilassa. Tai sitten se oot sinä, joka oot välitilassa. Yhden elämän ja toisen välillä. Koska sun homma on parantaa, mitä ikinä sulla siellä onkaan tekeillä, jotta sä voit tehdä tämän muutoksen kohti uudenlaista elämää, kohti uudenlaista todellisuutta. Eli jollain teistä on niinku semmoinen olo, että hän seisoo tällä hetkellä tuntemattomalla alueella, niin kuin jonkinlaisessa tilassa, joka ei ole menneisyys, eikä ihan tulevaisuuskaan vielä. Jollekin teistä on täältä tulossa anteeksi pyyntö. Eli jos sä odotat jotakuta ihmistä tai odotat jotain mahdollisuutta, niin mulla on sellainen olo, että sä saat niinku siitä jonkinlaisen välähdyksen. Sä saat jollain lailla niinku välähdyksen siitä, minne sä oot menossa. Ja mulla on ihan jopa sellainen olo, että koska tää on näin valtava tää muutos, niin tää koko loppu vuosi tulee oleen, että siinä on niinku kyse parantumisesta. Joku teistä parantaa omaa mustasukkaisuuttaan. Jollekin teistä taas sitten osoitetaan mustasukkaisuutta. Ja sitä on tarkoitus parantaa. Joku teistä ei ole kykeneväinen päästämään irti jostakin. Joku teistä pitää niin kuin kiinni jostain elämäntilanteesta tai ihmisestä niin, ettei pysty päästään siitä irti. Jollain teistä taas on niin kuin jääräpäinen asenne jotain asiaa kohtaan. Joku jääräpäinen mielipide, joku ajatusmuodostuma jostakin. Ja se blokkaa sun polun, sun seuraavaan elämänvaiheeseen. Tässä on niinku tällainen kiirastulija välitila nyt tällä hetkellä. No niin kuin jotenkin, tämä on aika jännä tämä energia tässä tänään. Tämä on niin kuin silleen semmoinen, joo, tämä on tosi monimuotoinen. Mutta mulla on sellainen olo, että sä niin kuin
Sä ajattelit, että sä miekkojen kuningas ja sauvojen ritari, sä niin kuin ajattelit, että sä vaan yksinkertaisesti menet siihen sun johonkin seuraavaan vaiheeseen. Niin, että sä ajattelit, että sä niin kuin tästä vaan helposti siirryt siihen sun uuteen suhteeseen tai sit johonkin uudenlaiseen elämänvaiheeseen, koska jonkinlainen totuus on tullut selville ja esiin. Mutta täällä on työ. Joku työ, joka pitää tehdä. Jotakin täytyy työstää. Täällä on pinnan alla. Ja se liittyy nyt niin kuin minkä tahansa laisiin matalavärähteisiin tunteisiin, joita sä koet ja tunnet. Just esimerkiksi mustasukkaisuuteen tai johonkin mielentilaan, mielipiteisiin, jotain sen tyyppistä. Se voi olla, että sä tarvit anteeksi pyynnön tai että sun täytyy pystyä antamaan anteeksi, jotain sen tyyppistä. Tässä on niin kuin jumissa. Ja sen vuoksi tämä vie sen ajan, joka sen täytyy viedä. Se vie oman aikansa. Ja sitten tässä on niin kuin jotain, joka koskee matkaa. Tai se matka on kohti liittoa. Tai matka kohti omaa itseä. Ja se matka on nyt tosi olennainen asia. Sinä et opi sitä, mitä sun täytyy oppia siirtymällä esimerkiksi yhdestä suhteesta heti seuraavaan. Koska tässä tämä jokin suhde on. Se voi olla sun olemassa oleva suhde, joka siirtyy uudelle tasolle. Eli ihminen ei muutu siellä millään lailla uudeksi, eli siis ei tule uutta ihmistä, vaan se tämä teidän keskinäinen suhteenne nyt uudistuu. Eli nyt tarvitaan aikaa ja eforttia. No nyt tämä selvisi mulle. Tässä oli jotain jännää nyt, mitä mä en ymmärrä. Nyt mä ymmärrän. Kyllä. Nyt tarvitaan aikaa ja eforttia tämän asian parantamiseen, tämän suhteen parantamiseen ja parantumiseen. Mun tulee tästä mieleen, hei nyt, mä näin yhden sanonnan tänään aiemmin somessa, joka on nyt tähän kohtaan jollekin. Pieni hetki, mä kaivan sen. Noin. Eli se sanonta meni näin. Mä luen sen ensin englanniksi ja sitten suomeksi. The degree to which a person can grow is directly proportional to the amount of truth he can accept about himself without running away. Eli se, miten paljon ihminen pystyy kasvamaan, on suoraan verrannollinen siihen totuuden määrään, jonka hän pystyy hyväksymään koskien itseään pakenematta. Liland Val Van De Val oli tämä, jonka sanonta tämä oli. Eli siellä on tultu reunalle tämän asian kanssa. Et ei ole enää pakenemisen aika. Eli hyväksyminen pakenematta tai pistämättä päätä pensaaseen. Eli kuinka paljon me pystytään ottamaan valoa vastaan, totuutta,
Ja huom, koskien meitä itseä, ei sitä toista ihmistä. Ja tämä on niin kuin ensin, kun me ollaan menossa positiivisuuden ja voiman suuntaan, intuition, onnen, keveyden, ilon. Se on siellä sua varten. Nyt mulla on sellainen olo, että mun täytyy ottaa muutama kortti. Muutama kortti. Mitäs me kysytään? Ahaa-elämys. Torni. Tähän. Miekkojen ysi. Näihin piilossa oleviin, pinnan alla oleviin asioihin. Siellä on varjoja. On aika katsoa niitä. Mitä ne on? Uusi alku. Hallitsijatar, mitä sä haluat luoda? Haluatko sä tätä runsautta? Lanttien kymppi. Tässä on kaikki mahdollisuudet. Sä tarvit uusia näkökulmia. Ihan uuden. Nyt täytyy katsoa asioita eri tavalla kuin ennen. Voima. Voimakortis ei ole enää devil-energiaa. Se, mitä sä oot toivonut. Kuinka uskollinen sä esimerkiksi oot? Kuinka onnellinen sä pystyt olemaan vaikka muiden ihmisten puolesta? Kuinka hyvin sä pystyt vaikka suomaan toiselle ihmiselle hänen loistonsa? Kuinka hyvin sä pystyt astumaan syrjään, kun on vaikka jonkun toisen ihmisen aika olla huomion keskipisteenä esimerkiksi? Kuinka paljon sä pystyt oppimaan susta itsestä ja näkemään itsesi, hyväksymään, kattoon rehellisesti, minkälainen sä todella olet. Ja muista se, että me ollaan tietoisia itsestämme, ei ole sama asia kuin se, että me soimataan ja mollataan itteemme. Siitä ei ole kyse. Itsetietoisuus on tosi tärkeä asia ja asioiden hyväksyminen. Eli jollekin tässä on kyse egosta, alemmasta itsestä, mielestä, egosta. Ja tämä voi koskea jotain sen tyyppistä jollekin teistä, että siellä parisuhteessa on läsnä jonkinlainen pelko. Se, että sä oot niinku pitänyt tai tämä toinen ihminen pitää kiinni sinusta johtuen pelosta. Niinku. Ja se pelko johtuu siitä pelosta, että jos se toinen ihminen lähtee, niin se onkin onnellisempi jonkun toisen ihmisen kanssa. Jollekin tässä on ihan selkeästi kyse siitä. Että jos meidän suhde loppuu, niin ei ole koskaan eikä tule ketään toista samanlaista. Tai
Mitä jos mä lopetan tämän mun työuran ja mä en koskaan saavuta menestystä sillä uudella polulla? Et joku täällä niinku peilaa itseään. Ja sitten tämä liittyy jotenkin huomion keskipisteenä olemiseen. Jollekin. Ei kaikille, mutta jollekin. Tai kuuluisuuteen tai suosittuna olemiseen. Niin, että täytyy ikään kuin, niin kuin antaa sen toisen ihmisen olla sitä. Sitten mulla on sellainen olo, että joku teistä on ollut tässä parisuhteessa se toista tukeva ja tätä suhdetta tukeva, tätä yhteyttä tukeva ihminen. Vähän siihen tyyliin, että sä oot ollut ennemminkin se, joka ei ole siellä parrasvaloissa, vaan enemmänkin niin kuin sitä toista tukevana energiana. Niin miltä sinusta tuntuisikin astua lavalle? Tulla nähdyksi? Huomion keskipisteeksi. Miltä susta tuntuisi mennä sellaiseen suuntaan sun elämässä, joka laajentaa sua? Narri, maailma. Mitä ikinä se sit sulle tarkoittaakaan? Miksi sä pelkäät ottaa sen seuraavan askeleen? Kohti sitä, mitä sä oot halunnut. Ja sehän on aina niin, että jos joku ei uskalla ottaa seuraavaa askelta eteenpäin asioissa, niin se johtuu siitä, että hän ajattelee, että se seuraava askel tuo mukanaan jotain, joka pelottaa häntä. Että se on niin kuin jotain pelottavaa. Vasta kun me päästään siihen tilaan itsemme kanssa, että me ei välitetä siitä. Kun me hyväksytään se, että me ei pystytä välttämättä kontrolloimaan asioita, niin me voidaan antautua, missä se oli tuo, me voidaan antautua sille, mikä on. Oma mielen rauha. Rauha omassa mielessä. Tämän sijaan. Eli tästä mielen tilasta täytyy nyt jonkun päästä, koska tämä kevät on niin kuin tuonut tullessaan välähdyksiä tästä tulevasta. Mielen rauha. Ennen kuin se uusi vaihe voi alkaa. Ja täällä näkyy sen tärkeys, että sä pidät itsestäsi huolta ja käyt näitä asioita läpi rehellisesti. Silloin tämä uusi taso ikään kuin aukeaa. Mutta nyt me ei niinku päästä suoraan heittämällä tästä yhdestä vaiheesta seuraavaa, vaan täällä on työstettävää. Tässä on kyse yhden oppiläksyn päättämisestä. Ja sen päättämisen jälkeen tässä on niin kuin ikään kuin tilaa. Ikään kuin gäppi
kahden eri todellisuuden välissä, kahden eri aikalinjan välissä. Ja jotakuta teistä tämä gäppi näiden kahden eri aikalinjan välissä triggeröi todella paljon. Erityisesti, jos tämä sun kumppani on ihan ok tämän asian kanssa. Että hänelle tämä ei niinkään tuota vaikeuksia kuin sulle. Ja vasta kun sä lakkaat katsomasta sitä, mitä se toinen tekee, ja käännyt kattoon itseäsi sen sijaan, niin silloin tämä asia muuttuu. Eli se, miten paljon ihminen pystyy kasvamaan, on suoraan verrannollinen siihen totuuden määrään, jonka hän pystyy hyväksymään koskien itseään pakenematta. Vau. Laajennetussa me mennään kattoon lisää apuja tähän asiaan tälle parisuhteelle ja sinulle, koska mä näen tästä, että te tuutte ja sinä tulet tekemään ihania asioita täällä tulevaisuudessa. Ja jokin huono ajanjakso tulee tässä päätökseen. Eli nähdään siellä. Tästä tämän videon alta kuvausosiosta sä näet otsikon. Siellä on linkki. Nähdään siellä ja kaikille teille muille. Kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana rakas valo, siitä, että sinä olet siellä. Ihanaa uutta viikkoa. Moikka!